jonkun maan Euroviisun vuoro. Which is the country? Ja ei sen tarvi kuulu ollenkaan niinku edes Eurooppaan. Tarvista, että Tampi ottaisi tiedetään. Tämä on Ukraina, mutta me oltiin hirveän lähellä tätä viime tiistaina. Mä en anna näille näin helppoa, että pääsee. Tansanian Euroviisu. Mutta tänään me lähdemme Tansanian Euroviisun esittämään, jonka esittää duo Ekel Mokemakle. Vaimonsa Ekel Mokel Miklen kanssa. Heillä myöskin tanssijana tänään. Tansanian Euroviisussa tanssijana tänään meillä Ekel taustatanssija. Ja voi joo, siis tämähän nyt on ikävä kyllä niin, että teillä on nyt istutettu just äsken, kun mä olin tuolla vessassa, niin mä painoin sit isasta punaista nappulaa, joka käänsi teidän sen mikrosivun, joka teille syntyessä on istutettu päähän, niin simultaantitulkkivaiheeseen. Eli te ette kuulette tämän ihan kun ne laulaa suomeksi, vaikka ne laulaa tansanian kielellä. Tansaniksi. Tansanihan se tansanian kieli on. Ja tänään kuulemme siis Tansanian Euroviisun ja nimeltäänhän tällä Euroviisulla, jos ei ole nimeä, niin sehän on lapsi ilman isää. Ei kauhean harvinaista. Nimi Euroviisulle. Keinosiementäjä. Vitsinpä. Ai vitsi, kun ne tulee kahvilaan, ne haisee kakalle. Mä tiedän, mä oon kahvilassa töissä ja mä joudun tarjoilemaan keinosiementäjille, jotka on kyllä ihan niin ihmisiä. Noniin, keinosiementäjä. Mä en tiedä, mitä tää liittyy. Welcome to Eurovision Song Contest, the first time in Euroviisun Tansanian, the most famous duo of England. Me saamme uuden elämän Lukuvähi.